Mazda 1.7 dieselkoneen käynnistysvideo. Katsotaan, lähtisikö käyntiin. Polttoaine nyt tulisi tuolta, mutta en tiedä. En ihan kaikkea ilmaa saanut letkusta pois. Saa nähdä, mitenkö käynnistyy. Vai käynnistyykö ollenkaan. Katsotaan, jos se asiallisesti pörrää, niin mä vaihdan sen tämän tilalle sitten. Tänne näin. Katso taas. Tämmöstä käynnistyssumua koitetaan käyttää sitten kans, jos ei pödähdä. Uudestaan käyntiin vaan. Nyt hävisi ilmat tuolta järjestelmästä. Jaha. Nyt oli tärkeä johto irronnut siksi, että se ei höräjänyt enää. Nakottaa, mutta käy kuitenkin saakeli vielä. Polttoainetta virtaa takaisinpäin tuolta ja pakoposti tuolta. Näin! Lähdämme täältä tähän. Käynnistys 2. On vedet. Eikä siinä meillä estettä oo käynnistää sitä. Tarvitsinko mä sitä starttispreitä? Onko se siinä? Yes. Pönttöön, kun tosiaan se pakokaasu menee tonne polttoaineen joukkoon.
mitähän siitä nyt sanoisi? Ei se ole kuitenkaan normaalia tämä öljyn syöttö. Näihin kuviin. Mitä tuntui tänä aamuna? No miltäs kuvittelet? Aamullahan tuntui hyvältä lähteä töihin. Nyt vituttaa.